Joo, tässä taas. No, ainakin virallisesti näyttää siltä, Elon Musk on nostanut Twitteriin. Let that sink in. Niinhän siinä oli. Se kantoi keittiön niin kuin lavuaria sinne sink. Se mielenkiintoinen meemikaveri, tämä Elon Musk sinänsä. Ja ensimmäisenä töineen se antaa niin kuin potkuja johtokunnalle. Tietenkin ne saattoi myös erota itse, mutta kumpi on hienompi tarina tässä vaiheessa. Eli tässä vaiheessa miljardööri on ottanut tämän Twitterin. Jotkut sanoo, että se yritti päästä kaupasta eroon, jotkut sanoo, että se yritti alentaa hintaa. Ei tiedetä. Ehkä tässä vasta vuosien jälkeen tulee niin kuin tietoja, mitä hemmettiin oikein tapahtuu. Nyt katsotaan sitten, että mitä se Musk tekee. Ainakin se väittää, että se aikoo sananvapautta ja muuta palauttaa. Eli aikoo niin kuin päästää ihmisiä takaisin, ettei ole elinikäisiä porttikieltoja, ei tule tai muita vastaavaa. Niin kuin Donald Trump, yksi sarkunaan Stefan Molyneux ynnä muita vastaavia. Sellaisia, jotka edusti väärää poliittista mielipidettä. Islamistithän oli sallittuja. Niin, että tässä vaiheessa tulisi jotain uutta sinne Twitteriin. Ja onhan se, jos on enemmän ihmisiä, joiden sanomiset kiinnostaa ihmisiä, niin totta kai sinne tulee lisää käyttäjiä sinänsä. Eri juttu tietysti esimerkiksi, kun Donald Trump tulossa takaisin, hän yrittää omaa alustaansa ja muita näitä somealustoja saada pystyy sinänsä. Ja sekin voi olla itse asiassa järkevää, ei kannata pelkästään Twitteriin luottaa sinänsä. Niin kuin sanoin, Elon Musk on ottanut sen valtaansa, mutta onko se niin, sananvapauden tuki ainakin väittää olevansa, mutta muistakaa diilit Kiinassa, yrittääkö se hieman kiinalaista kommunistista puoluetta myötäillä, ettei kaikkia ääniä päästetä ihan julkisuuteen. Saa nähdä. Ja katsotaan nyt, että aikooko se lupauksessa tehdä, että antaa 75% Twitterin henkilökunnasta potkut. No, epäilen tätä sinänsä vähän. Ehkä osa eroaa sinänsä, koska no, sehän on toimitusjohtaja ja niin kuin yrittäjä ennen kaikkea. Se yrittää pitää ne ihmiset, jotka osaa sitä asiansa tehdä. Ja sillä tavalla nostaa tämän yrityksen arvoa ja saada sitä parempaa tilalle. Tosi itse sanoo, että se on sananvapauden kannalta tärkeintä, että ehkä hän haluaa sen varmistaa ja on valmis karsimaan tappioitakin sen puolesta. Tiedä häntä. Mutta tämä on yksi näistä isoista somejäteistä ja nyt se on Elon Muskin alaisuudessa sinänsä. Ellei valtio päätä tulla mukaan sinänsä, että demokraatit, jotka on vielä aina toistaiseksi ainakin hallinnassa, päättää, että hei, ette voi toteuttaa kauppaa. Me ei haluta, että meidän kilpailijat pääsee puhumaan Twitterissä, että annat vaan meidän puhua. Katsotaan nyt, miten tässäkin käy sinänsä. Ainakin jonkinlainen uusi johto on tullut nyt Twitteriin. Katsotaan, mitä tulee tapahtumaan. Henkilökohtaisesti en odottaisi, että Musk on sellainen pelastaja. Ehkä se oikeasti pyrkii vapauttamaan Twitterin niin kuin enemmän, että erilaisia näkemyksiä pääsee sinne. Mutta veikkaan, että tässä vaiheessa kaikki yrittää tehdä hyökkäyksen eri tavalla, luultavasti valettelijalla ja muita. Ehkä oikeallakin sinänsä ja kohottaa esiin Twitterin hyvässä, pahassa ja rumassa näkyviä puolia, eli etupäässä sitä rumaa ja pahaa puolta, että kato, hän ei pysty hallitsemaan Twitteriä sinänsä, hän päästää tällaiset ihmiset puhumaan ynnä muita vastaavaa. Eikä sekin toimi, tiedä häntä. Ainahan tässä on se, että joidenkin sanomisia ei haluta kuulla. Ja osahan on oikeasti myrkyllisiä esittää mielenkiintoisia näkemyksiä, johon liittyy eri kansanryhmät, eri uskonnolliset ja ideologiset ryhmät, joille pitäisi tehdä aika karmeita asioita. Joo, kuvittelisesti ihmiset ymmärtäisi tämän rajan jossain vaiheessa. Mutta katsotaan nyt. Twitteri on Muskin alaisuudessa. Katsotaan, mihin se sitä vie. Toivotaan parasta. Mutta ei pelkästään Twitteriin luoteta. Yritetään löytää vaihtoehtoja. Ja katsotaan aina, mitä someyhtiöt tekee. Musk voi, ehkä hän onkin hyvä johtaja sinänsä, mutta hän ei voi olla kaikkialla. Ja yhteen mieheen luottaminen on aina vähän riskialtista. Tässä kaikki. Jatko.